kaikki myytävänä. Niin. Mut sille ei tee... Oi! Saatana! Mitäkään Tulee osumaan. Oi vittu, nyt tulee. Mulla ei oo asetta. Ootteks Mulla tulos ase- vai jäättekö te? Mä Jäädä. jään, koska ei mulla oo asetta. Meikä kuoli. Oh my fucking god. Saaks noit ovi kiinni? No nyt mulla on ase. Meikä kuoli. Ja kopteri ihan paskana. No niin. No nyt venaillaan. Saatteko myytyä kopteri? Kokeilkaa Saatteko joku sillä myytyä puolella myydä kopteri? kopteri. Odota hetki. Mä vaihan toisen saitin tähän. Saaks tänkiä? Myykää kopteri nyt. Mistä se on? Ei se anna mistään trader peruu. Fuck. Se Ei on anna auki. vehikleen. Mitä? Mitä sanot Pökkis? Se on auki se kopteri, kun mä No mutta ei inessä se, ei se lähde, kun se on paskana se. Mistä sua ammuttiin? Oliks takapäin? No mistä mä tiedän? Musta tuolta Mun mielestä sieltä siinä näkyy- sieltä. Mun mielestä tuolta Tuolla, vasemmalta. tuolla. Sieltä vasemmalta tulee mihin mä ammuin. hyvä sä Yksi sait. jätkä Lord, Ai saiks mä sen? Lord, sait Lordheim. Mut ammuttiin toisesta suunnasta. Ei mun mielestä sut ammuttiin just tuolta. Mä olin Noniin. niin tuolla kallion puolella. Riski mä heittäis pienen rundin, tos katsotaan tuleeks mistään luotiin. Aja, mene ilman asetta. Juoksee nopeammin. Oliko Vau. jollain revive playeri? Mä otin videon tosta, jos joku alkaa valittaa Trade Zonella, niin se ampuu pökkisseen. Noni. Ei tuu ainakaan toistaiseksi vielä luotiin. Mulla ei oo revive playeria, mutta mulla on multikani. Mulla on joku energipäkki, tarviks sitä? Katsotaan, onks täällä revivea. Mulla on revive player. Noniin, hyvä. Mihin? Oi, meikä Joku ampuu. Just Mä sanoin sieltä toisesta toiselta puolelta. suunnasta. Joo, Niin mä sanoin. kyllä. Mistä? Sieltä tulee. Sieltä mihin Se mä on tuo- tapoin se ekan jätkän. Hei, se on tuossa toisessa hangaarissa, Joo. hangaarissa. Ampukaa se. Se on siellä mahallaan, siinä pikku oven vieressä. Mä lähden kiertää täältä takaa. Pikku oven vieressä, ei tarvi kiertää sen, saa ammuttua sen. Älä tule eteen. Kuoli. Hyvä. Täällä on zombi, ammun. Yes. Hyvä katupuuta. Ai saatana. Ai vittu, mikä meininki. Kuoliks se yksi? Joo, Ei kuoli. kuollut. Puun takana Kuoli on ainakin pelaaja. yksi. Nyt kuoli. Yes. Mites tää helikopteri? Onks tää ihan passa? Se on mennyt tavallaan. Se on ihan sama kama kuin mitä se Se mun tulee oli. taas, se tulee taas. Joo. Missä se on? Hyvä, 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 hyvä. Miten se kestää noin helvetisti? En tiedä. Mä ammun sitä KK:nkaan kylkeä ja renkaisia kuin paljon. Mulla on jo renkaat paskana sit tässä. Yksi rengas on jo. Mulla on gani ainakin, että millä pystyy korjata sit se. Hyvinhän se kulkee vielä. Kyllä. Kyllä. Jääks niitä henkiä vielä jotain? Ei, lähdetään menee vaan. Onks kaikki kasassa? Saadaanko me tätä kopteria enää? Ei. Onko siinä roottori? Lähtikö se hanee se? Yksi. Pitäisikö tätä kokeilla kuitenkin korjaa? Tuolla on vielä Mä, toi... mä hyppään ulos. Venä mä katon missä kunnossa tää Joo, on. hyppää. Thanks. Tässä on wheel ja engine tarttis Tää on korjaus. vielä huonommassa kunnossa mitä se mun kopteri oli. Voin sanoa, että ei lähde enää. Ottakaa kamat kyytiin, heittäkää tähän majan viereen. Mä yritän ampua se kopterin laskeutua. Oh shit! Oh shit! Hei! Älä juokse alle. No mitä sä teet? No tuu lähelle, mutta jätkä juoksi alle melkein. Kuulitteko te kopterin laskeutua tonne? No joo, Sieltä tuli pelaaja. joutuu Missä? omia kavereita varoa. Hei, Hei, älkää juosko, meikä älkää... jäi alle, meikä jäi alle. Just on Ei. Voi tullut sisään. vittu. Vital Mä just size sanoin siitä, critical. että Mihin se meni se helikopteri? Ei se tulee takaisin se auto. Pystyykö kukaan jelppaamaan? ei just nyt. Se tulee nyt just se auto. Mä näen. Mistä? Se ajaa. Ajaa sitä päin sillä toisella autolla, jos se onnistuu. Oi! Jaha, mut ammuttiin sniperilla.
Nyt tästä on tuu hakee meidät Ville tästä takaa. Nyt pois tästä äkkiä. Pystyisikö? Ville. No, Ei mä oon sille tässä puolelle. nyt. Tuu toiselle puolelle, kun sniper on just sillä puolella ja ampuu siellä. Nyt autoa kaikki. Liian pitkä. Missä Arsia? Tää on maan kyydissä ihan just. Mistä me lähdemme? Kyydissä. Varokaa. Me. Miten tää taas meni tähän? Me. Ei vittu. Kuvittelen, että mä olisin päässyt siihen kyytiin, kun se kaikki muutkin samaan Oikealle, älä aikaan. mene oikealle, se sniperi Joo. näkee. Tää en oo enneksi enää se, joka aina... Se on Janne, mikä? Mikä siellä palaa? Mikä tuolla palaa? Kato. Joku jahtaa meitä. Ei se mitään. Ei se mitään. Anna jahdata. Anna tulla perässä vaan. Ei se haittaa mitään. Antaa se jahdata ja sit kun on sit Mihin kun se on Janne vähän kauempana spavnasi? tästä, niin ajat tahalleen sitä päin Mitä? ja jarrutat, sit se Mihin ajaa se meitä päin spavnasi? ja tapetaan se. En mä spavannut mihinkään. Mä ajattelin, että jos tää tilanne menee Yrittää, hallintaan vielä mutta tässä mä en näe sitä jätkää nyt. 10 minuutin sisään. Jaha, nyt sä hajotit renkaa. Nyt meiltä hajosi rengas, sä törmäsit siihen. Joo, siellä on toinenkin auto. No mennään hakee toi auto. Ei kun se liikkuu. Siellä tyyppi, se nousi just pois siitä. Se ampuu meitä. Älä ajaa suoraan sitä Aja kohtaa. pois. Se. Jos sinne kaupunkiin päin, niin me päästään tosta, voidaan selvitä tosta. Aja kaupunkiin. Nyt meitä ammutaan takaa. Ajaa. Suoraan vaan Ja. kaupunkiin. Joo. Ai, nyt meillä on yksi rengas lisää hajalla. Anteeksi. Joo, ei. Lähetti vaan väärään suuntaan. Meidän piti mennä tonne. Jaha. Oi veljet. Mihin juostaa? Ei vittu mihinkään. Se alkaa herättää, mutta Ai mä kuolin. Arsi. Ulos, En mä pääs tähän. ulos autosta. Tapetaan. Joo. N N1, nyt. tapetaan. Juoskaa, siinä on se sniperi hei sit. Ampukaa se. Oho, mut ammuttiin. Niitä on muuten aika vitusti ollut. Mekin tapettiin niitä useita. Kyllä. Katos. Siellä. Sama tyyppi kuin kaupungillenkin mittos. Toi sniper se todennäköisesti. No, Tai se ei ollut sama kaveri, joka tappoi mut. Henkka on vielä hengissä. Ei varmaan luulee, että kaikki on teilattu. Kyllä jahtaa vaan. Joo, mä otan respawni. Juu, niin mäkin otin. Tai siis mä olin näköjään kerran rivaivattu, niin Okei. Ei ollut paljon vaihtoehtoja. ei ollut, se otti automaattisesti. No ei tässä Vittu kun mä ajoin sen Janne päälle vahingossa tai oli lähes liikkeelle. Joo, mä tulin kato sieltä takavasemmalta. Niin kato, kun Sä mäkin et pyörin nähnyt siinä, mä luulin ekaksi, että sä olit vihollinen, kun se ei näkynyt niin lähellä. Vaikka mä sitä kerkesin kuvia. huutaa, että ottakaa mä tuun vielä kyytiin ja sitten grunts. Sitten kun se mun äijä oli vielä, mä olin saanut osumaan niistä laukauksista, niin se ei kestänyt mitään, se oli ihan pikku töytäsy. Joo. Joo, ja meidän olisi pitänyt Ville painoa sinne kaupunkiin ja pois. Joo. Mutta Oli hyvät. tietää, että Oli hyvät aseistukset. Oli, Mä, ei oo enää. joo. Mun mielestä meillä oli aika hyvin tilanne vielä hallussa, tai syvin pistettiin kampoihin vielä siihen asti, kun ne sitten jäi siihen Me ei autolle. olisi pitänyt luovuttaa vaan siinä vaiheessa, kun me nähtiin, että kaikki meni jo Nehän sai sinne. ihan kattilaan ne tyypit siinä alkurähinässä. Siellä oli monta eri porukkaa, kun ei ollut Joo. muita missioneja. ei ollut välttämättä montaa eri porukkaa. Niillä oli 2 autoakin, että se taisi olla Onks- aika iso porukka. Ketkä täällä Eikö ne autolla otti Ifriti, kato sieltä, yksi kaveri juoksi niistä hakee se Ifriti. Mä sanoin siitä. Onks jotain muita palotalla? Vai missä te ootte? Maa Elektrossa. Ei, no sit mä vedän kilmiin. Mä oon Mä palotalla. oon mennyt Peresinaan just. Mä oon palotalla Katsotaan, mihin kentällä. Joo, katsotaas mikä päästä. Luultavasti löytää kuitenkin aseet täältä. Joo, tommosessa paikassa pitäisi ajaa vaan nopeasti semmoseen, mistä pääsee ehkä pakoonkin, jos auto hajoaa.
Meillä oli Joo. kopterit periaatteessa aika hyvässä paikassa. Mutta olisi pitänyt olla, tiedätkö, trakki, millä olisi vetänyt siihen No keskelle. nyt mä oon pusille. lähellä hiljaa. jotain. Mä valotan Hiljaa. ATC:llä. Tää on tietysti vittu niin tää. Tyhjä. Itse asiassa mä lopettelen tähän. Se ehtii tuon luuttaaks tähän myöhemmin. Jep. Paljon kello? 20:12, että kyllä tää itselläkin kohta Joo, mä käyn hakemaan tavarat, että mä pääsen jatkaa ensi kerralla. No se oli ihan hyvä häkseliä. Se oli oikein hyvä. Se oli helvetti perseestä tänään.